Mahtavat onnittelulle, Tarja. Kiitos, kiitos. Me ollaan nyt täällä legendaarisessa Multian korsussa ja sun eka päivä yrittäjänä. Joo, se on alkanut sillä aika suhteellisen vilkkaastikin. Mahtavaa. Ja heti aamu tuimaa 8:00 ovet avattiin. Yes. Mä nimittäin tiedän ton tunteen. Mä oon joskus itse ollut ensimmäistä päivää yrittäjänä. Mä olin sen eka päivän jälkeen varmaan 3 päivää ihan silleen töttöröö tööt. Joo, mutta onneksi saa sunnuntana levätä hetken. Totta. Hei, sä oot sisustanut täällä aivan ihanasti. Täällä on niinku tosi kivan näköistä ja paljon sulla on asiakaspaikkaa täällä nyt? Täällä on 31 asiakaspaikkaa. No niin, just sopivaa siihen tunnelman luomiseen. Joo. Hei, sulta saa tietenkin täällä hyvää juomaa, mutta sitten myöskin ruokaa, eikö niin? Kyllä, joo. Joo, mitäs kaikkea sulta saa täältä? Meillä on täällä grilliruokaa tarjolla. Joo. Ja täältä tilataan ja sen saa suoraan tästä, saako hakea vaikka mukaankin saa esimerkiksi sitä? Saa ottaa mukaan, joo. Joo, ihan loistavaa. Ihan hamppareita ja sitten makkaraperunoita ja semmoista. No niin, hyvä juttu. Ja semmoinen, että teillä alkaa nyt tänään tämmöiset legendaariset karaoke-illat täällä. Onko täällä ollut aikaisemmin karaokea? Niin kuin edellisen yrittäjän aikaa ei ole ollut. Joo. Että nyt katsotaan, mitä ihmiset tykkää. No ihan varmasti tykkää, mä oon ihan varma siitä. Aion tulla. Tänään en pääse, mutta juuripa sen takia, tiedätkö? Mä haluaisin heti laulaa karaokea. Olisiko se mahdollista? Joo, kyllä mä luulen, että se on mahdollista. Joo, hieno homma. Ja en mä yksin sitä rupea laulamaan. Mä otan ton kuvaajan kaveriksi tosta. Ja ei muuta kuin hei, Satu sieltä kameran takaa, niin tempasepas puhelinta ja videokuvaa johonkin toiseen suuntaan. Täällä on tosi paljon liikennettä nyt, mutta vaihda kameraa ja minä otan täältä mikrofonin käteen. Täällä ei ole vielä oikeita karaoke-laitteita, niin illaksi tää on hyvä mehkeä kuulemma, en meillä luvattiin. Tää biisihan on legendaarinen Hilma ja Onni. Rantamalla Miko Lahden, Ilmo Hookin kanssa kahden, yhteisestä rakkaudesta aina haaveiltiin. Ota käsi pois mikrofonin edessä. Illan rientoihin, koska tunnelma löytyy täältä Multian korsusta.